Moi. Piti lähteä vähän kuvailemaan tota. Tai kuvailemaan kuin lanailemaan ja kuvaamaan samalla, niin testailee vähän tuota perälevyä. Tässä on tätä kaivinkoneella kaivettu kaapeli tähän tien sivuun ja sitten tässä on tehty vähän puuhommia ja kaiken näköistä mä yritin tuota tietä, niin piti käydä se lanaamassa suuremmat jäljet siitä pois. Tää on vähän pikkutie tuolle meidän lanalle se oikoo niin kauheasti ja tuolla on kiviä ja kaikkea, niin sillä ei ole kiva ajaa tätä tietä pitkin. Niin. Vähän kokeilen tuota mönkkäriä, että miltä se tuntuu. Jälki ainakin näyttäisi hyvältä. En tiedä sitten, millään se on ajaa autolla. Pitää käydä kokeilemassa, niin miltä se tuntuu. Näyttäisi ainakin ihan hyvältä. Suuremmat möykyt ja raadet ja kumut lähti pois tuolta. Mökkitieksi pitäisi kelvata. Lana toimii hyvin. Pehmeessä ottaa melkein vähän liikaakin jo, että joutuu keventelemään ja sitten pistää sen suoraan, että se ei ole kaikkia maita tonne mettään. Nyt mä tarkoituksella liipaan sillä noin vinossa, niin saa siitä noin kaiken törryn ja kivet ja kaiken muun paskan tuosta tien päältä pois. Parempi olisi, jos sen ajaisi tonnekin, että keskeltä eka yhät sivuille ja sitten kääntää sen lanan ja reunasta keskelle päin sitten tuon reunan. Niin tuosta lähtisi tuo hiekka pois, mutta nyt kun siinä on kiviä ja kaikkea, niin mä en voi ajaa niitä tuohon keskelle tietä. Niin pakko tehdä se näin päin, mutta hyvin se menee noinkin. Mutta huomasin toi kääntö, kun se on tehty nyt tollain, että toi nivelpiste on tuo perässä. Niin tollaan kun se on vinossa, niin se siirtyy tänne sivulle päin toi lana. Niin nyt se on aika lailla tuon mönkkärin linjassa ja sitten se on täältä ottavalta puolelta, niin se on 10 senttiä vajaa. Vaikka se on suorassa, niin se on keskellä. Että toi toimii tuo kääntösysteemi hyvin, kun se siirtää samalla tota levyä tänne sivuun. Nyt se on parempi, että se tuo sen tänne päin, kuin että se olisi tuossa keskellä tai tuo toisessa reunassa. Niin se toimii just oikein päin. Mutta ei jorista enempää, niin mä eilen tästä nää vielä tonne ja lanaillaan lisää.
sellaiset lanailut. On kyllä pakko pian kehua lanaa, vaikka oma tekemä onkin. Mitä oma tekemää ei pitäisi koskaan kehua, mutta tää ainakaan leuhkien. Hyvin puree. Pehmeäseen maahan puree liikaakin. Eli pitäisi kallistaa sitä vähän tonne eteenpäin. Silloin kun on pehmeätä maata, että se ei ole niin ottava. Se on nyt varmaan aika lailla pystyssä, kun se on tossa. Katsotaan. No on se vähän ottava. Että se saisi olla tuolla ylätukivarresta tai ylävetovarresta, niin pikkasen sisäänpäin tuonne seuraavaan reikään, niin se olisi pystyssä. Mutta ollaan se onkin purea tuolla hyvin. Menee uskomattoman hyvin. Mönkkäri vetää hyvin. Mä ajoin sellainen 10-12 kilometriä tunnissa. Mikä on aika hiljainen vauhti, mutta toisaalta taas aika nopea vauhti. Et kyllä se niinku syntyykin tavaraa tai jälkeen. Yllättävän hyvin se puree. Tästäkin lähti noin tukkiraiteen jäljet ja kaikki. Ei uskoisi tollaiseksi mönkkärilanaksi. Se, että se on kapea, niin sillä joutuu 4 kertaa ajaa, mutta siltä taas sitten tulee parempaa jälkeä periaatteessa. Kun se tasaa useamman kerran samaa paikkaa. Täällä voi ajaa penkan päällä ihan reunassa ja joka paikassa. Vähän sellaisissakin paikoissa, missä ei tuon raktori ja lanan kanssa ei pysty ajamaan. Täällä saa vähän niitä kiviä ja törkyjä vedeltyä tuosta tieltä pois ja kaiken näköistä roinaa. Ja hyvin pelaa. Pakko antaa sille iso peukku. En olisi uskonut, että on noin hyvä lana tuollaan perässä oleva. Vaikka ei kummonen kapistus, mutta toimii. Vielä jos olisi isompi mönkkäri ja tekisi sinne takanostolaitteen korvakkeet, että se olisi kunnolla tuo perässä kiinni. Ja sitten tuolla vinssillä painatus siihen. Tai siis ei vinssiä, kun jättäisi noin kaasujoista vinssit pois. Hydraulisarja, sähköhydrauliikka ja hydraulisilinterillä ylös alas. Niin saisi kunnolla painetusta tuohon. Ja sitten pikkasen leveämpi, 1,5-metrinen levy. Tämä oli 1,20 m. Niin se 1,5-metrinen tulisi sitten pikkasen päästä ylitte. Niin sit se olisi oikein kunnon peili. Eli mutta tommoseen pikkumönkkäriin sitä ei kannata tehdä, kun tosta taas sitten loppuu vetoteho, jos ruvetaan painottaa oikein kunnolla ja sit rupeaa hajoamaan kaikki paikat. Niin tarvitsisi olla se 8-puokkitonninen kone ja siihen sitten runkoon kunnon korvakkeet, että ne kestää ja sitten kahdella vetovarrella ja sitten siihen sellainen runko ja pystyvarsi ja ylävetovarsi siihen. Tai siis ylös tulee vetovarret ja alhaallahan niitä sanotaan nostovarsiksi sitten, kun se nostaa. Ja semmoinen systeemi. Katsoo, jos joskus innostuu vaihtaa isoon mönkkäriin, niin sittenhän siihen kunnon kiinteät korvakkeet tonne. Ja toi vinssisysteemi on ihan hyvä, että se on tuo vetokoukussa. Vinssiä ei tarvitse aina olla mukana. Se voi jättää pois sitten. Mutta se sähköhydrauliikkasarja kannattaa laittaa tällaiseen, tai siis isompaan. Tähänkin se ehkä sopisi. Tuolla on runko on yhtä iso kuin siinä 8-puokissa. Niin tuolla olisi tilaa tuo rungon sisällä, kun tämä on 1-pyttyinen ja 8-puokki on 2-pyttyinen. Niin tuolla on tilaa tuolla perä ja moottorin välissä, niin sinne saattaisi sopia se hydrauliikkayksikkö. Että sinne tulee sähkömoottori ja hydraulipumppu ja öljysäiliö. Että se varmaan siinä 625-osissakin se sopisi tuonne rungon sisään se hydrauliyksikkö. Niin silloin ei tarvitsisi sitten tuonne kuuppaan eikä nokkaan pistää, niin se ei ole missään tiellä. Tai vie miltään muulta sitä tilaa pois. Niin. Tähän mä en sit vitti tehdä. Mä olisin halunnut tähän sähköhydrauliikan. Silloin olisi pystynyt tuon puskulevyn siipiä säätään kumpaakin erikseen. Ja sit olisi voinut tehdä siihen erillisen ulosoton sitten, että olisi saanut taakkesylinteriin.
ton levyn nousee ylös alas ja levyyn pystyisi tekemään sillä hydrauliikalla vaikka käännönkin, jos haluaisi. Mutta ei nyt kääntöä välttämättä levyssä tarvii olla, että tarvii harvemmin käännellä. No ehkä lumitöissä se voisi olla hyvä, että se kääntyisi. Mutta siitä pitäisi olla 1-2, siinä pitäisi olla 4 venttiiliä, sähköventtiiliä siinä. No ei sekään mikään ongelma. Kun etulevy mä pitäisin kuitenkin, että se nousee vinssillä ylös eikä hydrauliikolla. Mutta sitten jos siinä on se etunostolaite, niin sitten se saisi nousta hydrauliikalla ylös, niin se pysyisi sillä alhaalla. Tosin sit se ei enää anna periksi, jos se tökkää johonkin, niin ei sekään ole hyvä. Tai no joo, siinä pitäisi olla kellunta kyllä silloin, siinä on hydraulisylinteri. No joo, lötinät, höpinät sikseen. Ajatuksia on niin paljon, että niitä voisi tehdä päivän videon, mutta ei puhuta niistä. Puhuttiin nyt tuosta perälevystä, ja perälevy on hyvä, niin siitä sen enempää. Kiva kun kattelit ja toivottavasti nuo kaikki videot onnistu, kun niistä ei etukäteen tiedä, mutta jälkeen ainakin hyvää. Nähdään taas. Moi!